Oispa hienoa, jos peruutuskamera olisi sellainen, että ei tarvi vedellä niitä piuhoja. Ei tarvi porailla reikiä, ei tarvi vedellä mitään piuhoja sieltä sun täältä, ryöstää piuhoja takavaloista tai jostain rekisterikilven valoista tai vedellä piuhoja akulta auton halki sieltä edestä taakse ja porailla reikiä ja vaikka tehdä sitä sun tätä ja sen sellaista. Olisipa, kun se voisi vaan läntätä sinne ja sit se toimisi. Vähän olisi helppoa. Eihän sellaista nyt ole. Vai onko? No kyllä on, nimittäin Autovoxin peruutuskamera, ei piuhoja, ei mitään porailua, ei ruuvailua, ei mitään sähköjen asentelua, ei tarvitse ottaa virtaa peruutusvaloista tai takavaloista tai rekisterikilven valoista tai mistään. Kyllä se on tää on ihan totta. Tää on Autovox Solar 5B. Tän hinta, lähdetään ihan niinku heti asiaa. Hinta on 153 € tällä hetkellä. OVH normihinta 204 €. Siellä on nyt jotkut Halloween alennukset, 25% alennusta, eli 153 € 30 senttiä tällä hetkellä. Tää on siis täysin langaton malli. Mullahan oli siis Bilteman peruutuskamera, joka oli ihan hyvä ja se toimi mun vanhassa Hymerissä ja se oli mun Ivekossakin Bilteman peruutuskamera. Täällä on mulla on tässä netti auki, niin Bilteman, se on 149 € tällä hetkellä. Tää malli on nyt vähän muuttunut. Tää ei ole täysin sama, mutta vastaava kuitenkin. Ja se toimi, siitä näki, se on hyvä apu. Siinä joutui piuhoja kameralla. Se oli langaton, että ohjaamossa olevan näytön ja peruutuskameran välillä ei mennyt piuha, se oli niinku langaton versio. Mutta se kamera tarvi virtaa, mä vetelin sieltä sun täältä, mistä mä nyt vetelin. Hymerissä se meni silloin ihan ulkoseinää pitkin, sieltä takaseinää pitkin vetelin vaan piuhat jostain. En muista mistä mä ne virrat ryöstin, mutta kuitenkin. Mut nyt mulla on teille esitellä aivan mielettömän kätevä. Siis tää oli niinku mä en uskonut, että tällaista on olemassa, mutta tällään on olemassa. Autovoxi laittoi mulle viestiä, että haluatko esitellä tällaisen kameran, niin mä laitoin, että kyllä totta kai, että mulla on toi Bilteman kamera, mun on pitänyt se nimittäin asentaa, mutta se on vaan viivästynyt, koska se on ärsyttävää hommaa vedellä niitä piuhoja. Ja mä ajattelin, että no jossain vaiheessa mä sit sen asennan ja mä vetelen ne piuhat sit jostain. Mut en oo nyt vieläkään sitä asentanut. Onneksi tää tuli nyt tää uuden mallinen peruutuskamera mulle, niin mun ei tarvikaan niitä piuhoja vedellä sinne. Mut hei, mennään tähän pakettiin, nyt mä avaan tän, niin näette mitä tämä sisältää. Ensinnäkin tää tuli tällaisessa tosi hyvässä paketissa, jota tietenkään ei tarvi kameran säilytykseen, koska kamera säilyy autossa kiinni, mutta tää on tosi hyvä noille kameratarvikkeille. Tällainen hyvä kassi, laukku, mikä tää on. Otetaan täältä ensimmäisenä näyttö. Tässä on tää suojakalvo, siinä on jotain tekstiä tuossa suojakalvossa. Niin tää on 7,2 tuumaa 16:9 HD-näyttö. Tällä on kiva litteen, niin ei ole sitten peity koko tuulilasi sitten siitä kamerasta. Aika kiva tällainen, että on niinku litteemalli. Sinne tulee antenni, ruuvataan noihin kiinni. Siellä on pöytä tai tuolle telineelle paikka. Ja ainut piuha, mikä tässä systeemissä on tosiaan tämän näytön tupakan sytytin piuha, joka siis liitetään tähän ja sitten tupakan sytyttimeen, niin tää saa virtansa siitä. Otetaan sitten täältä pussista, siellä on itse kameraan antenni ja tähän näyttöön tulee näyttöön ruuvataan sitten 2 tällaista. Tää on jo ihan hyvä merkki tää, että tässä on tällaiset oikeat niinku ihan kunnon antennit, että uskon, että signaali on hyvä. Ja signaalista puheen ollen, niin tässä nyt oli nettisivuilla ja manuaalissa niin vähän ristiriitaista tietoa siinä suhteessa, että Autovoxin nettisivuilla, niin täällä sanotaan, että 500 feet signal range, kun sitten taas manuaalissa sanotaan
70 metriä, jos se oli. 70 metriä. No olkoon se nyt 500 jalkaa, joka on siis 150 metriä tai 70 metriä, mitä manuaali sanoo, niin se on silti joka tapauksessa paljon. No toihan on siis laboratorio-olosuhteessa, että sit kun sulla on matkailuauto, jossa on väliseiniä ja jos sulla on vaikka asuntovaunu, jota vedät, niin siinähän on jo väliseiniä ja muuta sitten enemmänkin, että se sitten lyhenee huomattavasti varmaan se kantavuus, mutta varmasti riittää asuntovaunuunkin ja pitempäänkin yhdistelmään. Mennään sitten vielä videon lopuksi, niin asennetaan tää ja katsotaan miltä näyttö näyttää ja miten tää oikein, niin kuinka helppo tää on sitten asentaa, ottaa käyttöön. Sitten näytölle tuli tietenkin teline. Tän saa sitten tarralla, täällä on kaksipuoleinen tarra, sen saa tarralla kiinni. Mulla on sen vanhan kameran näytön sellainen, mä oon tehnyt siihen sellaisen pellin, taitellut pellistä sellaisen niin kuin läpyskän, niin mä varmaan laitan vaan palasen kaksipuoleista teippiä, tai kaksipuoleista teippiä tai sitten velcroa. Varmaan velcroa laitan tähän näin palasen, niin se tarra velcrolla sitten pysyy siinä hyvin kiinni. Sitten mukana tuli asennuspelti tolle kameralle. Tää on ihan litteä, tällainen. Siinä on 2 ruuvin paikat. Ja tässä tuli myös mukana semmonen samanlainen pelti, mutta jossa on täällä takana sellainen, niin kuin, että se asentuu tälleen vinoon niin kuin alaspäin osoittamaan. Tää on suora pelti, jos haluaa suoraan. Riippuen nyt mihin te olette sitä asentamassa, että tarvitteko suoran pellin vai sitten sen, mikä on sellaisessa pienessä kulmassa. Mä kävin eilen liimaamassa jo omaan autoon sen kulmapellin, koska mulla se tulee takaseinään ylös tällaiseen kulmaan, että se sitten kuvaa niin kuin alaspäin. Mutta mä ajattelin, että tämän laitan itse asiassa siihen rekisterikilven kohdalle. Tämän liimaan suoraan näin niin kuin alas, että jos mä haluan sen kameran ottaa sieltä ylhäältä ja laittaa sen alas, niin mä saan sen sinne alaskin sitten tällä. Sitten mitä muuta tuli? No ruuvit tietysti noiden peltien kiinnittämiseen autoon, jos haluat ruuveja porailla autoon. Mä laitoin vaan ihan sikamassalla tän läpyskän sinne autoon kiinni. En porannut yhtään reikää, enkä ajatellut poraavanikaan yhtään reikää. Liimalla vaan, kyllä noi sikamassat kyllä kestää, aivan varmasti. Sitten tuli USB-C-piuha, jolla voi kameraa sitten tarvittaessa ladata. Ja nyt mennäänkin sitten siihen kameraan, joka onkin sitten tää koko jutun juoni. Tässä on kamera. Ja siinä on suojakalvo vielä tossa. Hyvän näköinen kamera. Sitten tää alaosa taittuu tästä alas. Eli mulla se tulee pienessä kulmassa näin. Ja sitten kamera taittuu tosta vielä alas, niin mä näen sieltä ylhäältä. Tää tulee ihan sinne auton yläreunaan. Sieltä sitten näen takapuskurin. Mikä tässä on nyt se juju? On se, että täällä on aurinkopaneeli. Se ottaa virran auringosta. Täällä on akku sisällä sitten, oma akkunsa, mihin se sitä virtaa latailee. Ja tää ei tän takia tarvi mitään piuhoja, mitään virtapiuhoja ei tarvi vedellä. Ja sitten kun ollaan Suomessa ja tiedetään Suomen auringon määrä, se on hyvin vähäinen, niin sen takia USB-C-piuha. Täällä pohjassa on USB-C-portti tuolla kumisuojan alla. Siinä on myös vieressä virtanappula. Tältä voit sitten ottaa kameran irti ja laittaa USBilla latautumaan. Ja nyt te olette siellä, että hei, en mä rupea ruuvailemaan kameraa irti ja mä saan lataukseen sen. Niin mikä tässä on niinku juju? Sulku on tää pelti siellä vaunussa tai autossa kiinni liimattuna tai ruuvattuna, toivottavasti liimattuna. Niin tää tulee magneetilla kiinni sinne. Ja on sitten muuten tiukka magneetti. Ei lähde irti. Ei varmasti lähde irti. Tää kun loksahtaa tänne paikalleen, niin mä meinaan aluksi saada tätä irti, kun tästä ei oikein saa Sitten tietysti kun se on siellä liimattuna, niin tästä saa helpommin sen kyllä irti sitten. Mutta
magneettikiinnitys ja aurinkopaneelista virta. Tämähän nyt on pieni paneeli, näin, mutta kun se on magneetilla kiinni, sä saat ladattua sen. Ja sitten se taas kestää monta päivää. Ohjeessa sanotaan, kun ohjeitahan me kaikki luemme, akun kapasiteetti, ton kamerassa oleva akku on 5000 milliampeeria, eli muistaakseni noissa nykyaikaisissa puhelimissakin on suunnilleen 5000 milliampeeria, että sanotaan, että nykyaikaisen älypuhelimen akkukapasiteetti on tossa. Tämähän ei oo siis koko aikaa päällä, eli tässä on automaattinen päälle pois systeemi. Mä en ole nyt vielä kokeillut tätä käytännössä, mennään kokeilemaan. Tässä näytön tupakan sytyt, tässä on nappula tossa, mitä painamalla se herättää ton näytön ja kameran. Ja sitten siellä on asetus 120 sekuntia tai 240 sekuntia päällä, tai sitten se saa silleen, että se on koko ajan päällä. Eli siinä on niinku, mä laitan sen varmaan siihen 120 sekuntia, että kun mä herätän tosta napista peruutuskameran, niin se on 120 sekuntia päällä, sit se sammuu. Että tän ei ole tarkoitus olla koko aikaa ajon aikana päällä. Sitten jos haluat ajon aikaan katsella taakse, niin painat nappulaa, niin sitten näet taakse taas. Niin siinä säästää sitä akkua. Mitä täällä niinku luvataan elinikää tolle akulle, tai siis kauan se antaa virtaa, niin ilman aurinkopaneelin latausta, eli pimeällä tälleen Suomen syksyssä, kun se ei lataa mitään, niin tässä luvataan 45 päivää ilman aurinkopaneelin latausta. Sanotaan, että jos 45 päivää luvataan tolleen, niin mä sanoisin, että viikko. Ja sit sun pitää ladata se. Mä sanoisin, mä en ole vielä käyttänyt, mutta mä en tiedä käytännössä miten kauan se oikeasti käytössä kestää. Sehän riippuu tosi paljon siitä, että kuinka paljon sä pidät sitä kameraa päällä. Sehän sitä virtaa vie. Jos se on yhtäjaksoisesti päällä, niin kauan se kestää. Ei varmasti kestä 45 päivää. Ei kestä 30 päivää. Ei 20 päivää. Ei varmaan kestä 10 päivää päällä koko ajan. Ei todellakaan koko aikaa päällä. Sen sitten tietää, kun kokeilee. Ja sitten tää oli kyllä vähän outo, että aurinkopaneelin kanssa luvataan 4,5 kuukautta. Et jos siinä on aurinkopaneeli ja se lataa, niin kai se pysyy sitten 12 kuukautta vuodessa päällä. Että miksi se on vain niin 4,5 kuukautta. Mä tiedän, onko siinä sitten laskettu jotenkin se syksy- ja talviaika, ettei se silloin lataisi. Tosiaan kun toi on magneetilla kiinni, sä otat sen sieltä ja sä laitat sen lataukseen. Ihan samalla tavalla kun sä laitat puhelinta lataukseen tai mitä tahansa muita akullisia laitteita, sä lataat niitä. Pääasia mulle on se, että mun ei tarvitse vedellä mitään piuhoja mistään takavaloista. Se on ärsyttävää touhua. Mä olen erittäin onnellinen tästä. Tänne tulee antenni sitten tähän kameraan tuonne. Ja näin pystyyn siinä. Ja tässä ei niinku oo sit mitään muuta. Eli asennus on niin yksinkertainen, että sä liimaat tän levyn sun auton taakse. Viskaat tän. Zap, se menee kiinni. Painat virtanappulaa. Laitat virrat näyttöön ja let's go. Ai että kun on helppoa. Ja sit jos ootte kattonut peruutuskameroiden hintoja, niin on aika suolaisia hintoja, niin mun mielestä ollaan 150 tällä hetkellä, niin ei oo ollenkaan huono. Ja tää laatu tää tuntuu tosi niinku, se näyttää hyvälle, se tuntuu hyvälle. Sen käyttö on niinku ihanteellisen helppoa. Jos voi jostain sanoa, että nyt on niinku ihanteellisen helppoa käyttö, niin nyt on. Mitä muuta mä sanoisin tästä? Full HD. Sitten tietenkin tässä oli muistikortti, taisi olla jossain. Tässä oli tosiaan siis tallennus. Ei kun niin, se oli täällä näytössähän se oli. Ja täällä on näköjään 32-gigainen muistikorttikin tullut mukana. Se tulee tonne, muistikortti, micro SD-kortti. Eli tää näyttö tietenkin siis tallentaa sitten. Ja siinä on loop-nauhoitusmahdollisuus, eli jos muistikortti täyttyy, niin se aloittaa uudestaan tallentamaan sieltä vanhoista, eli pyyhkii vanhoja pois ja vanhimpia pois ja tallentaa uutta sitä mukaan.
Ja sit jos sulla on toinen kamera, niin tossa näytössä on dual screen, eli saat joko ykköskameran näytön kokonaan tai kakkoskameran näytön kokonaan, tai sit sä saat halkastua sen, että vasemmalla on ykköskamera, oikealla on kakkoskamera. Tietenkin night vision, weatherproof totta kai, eli pitää olla veden kestävä, veden, lumen ja mudan kestävä. Ilmainen postitus tosiaan täällä luvataan, 12 kuukauden takuu. Ja tosiaan, jos otat kahden kameran version, eli muuten sama, mutta se tulee kahdella kameralla, niin se on sitten 219 € tällä hetkellä. OVH sille on 296 €. Siinähän on se hyvä siis nyt, että miksi sä haluaisit 2 peruutuskameraa. No, sä laitat yhden sinne taakse ja toisen laitat vaikka tällä toisella pellillä keulaan, minne nyt haluat keulaa laittaa sen. Ja vaikka sisällekin, voihan se laittaa tuulilasiin niin kuin siihen koelaudalle tai sit ulos alkovin johonkin sinne, vaikka alkovin päälle tai johonkin, mihinkä nyt laittaakaan. Sitten sulla on eteen ja taakse kamerat ja siis saat näytöstä, vasemmalla on peruutuskamera, oikealla on etukamera. Sä näet molemmat ja sitten näyttö tallentaa koko aika kaiken. Sehän toimii tavallaan turvallisuus vähän niin kuin kolarikamerana. Toki silloin akkua kuluu, jos se on koko aika päällä, mutta jos se laittaa tyyliin, jos menee joku isompaan kaupunkiin, niin silloinhan se voi laittaa pois päältä sen, että se pysyy siis koko aika päällä. Ja jos on vaikka vielä aurinkoin keli, niin sehän latailee sitä sitten itse. Ei siinä sitten ongelmaa. Sitten sulla on niinku tällainen turvakamerasysteemi eteen ja taakse. Aika kätevä homma. Täytyy sanoa, että turvallisuushommista, niin kyllähän peruutuskamera on. Jos ei sulla ole ollut peruutuskameraa, niin sit kun sulla on peruutuskamera, mä muistan kun mä ostin peruutuskameran ekan kerran Hymeriin, vanhaan Hymeriin, niin mä olin silleen, että ei vitsi, että vähänkö tää on kätevä. Sitä ei niinku ajatellut silloin, että no tarvinko mä, en mä tiedä, tarvinko mä. Sitten kun se on, niin sit on, vähänkö on helppo peruutella, voi vedellä taskuparkkiin, tiedät just kuinka paljon voit peruuttaa, siellä voit ottaa ne viimeiset sentitkin sieltä. Ja se on hyvä, se on hyvä. Ja sitten kun on matkailuautoista kyse, ne on aika kalliita, että jos siellä töräytät johonkin tolppaa, peruutat, tai jos vaikka laivalla peruuttaa johonkin tolppaa, peruutuskamera on ihan hyvä. Sen verran kalliit vehkeet. No mulla ei ole kyllä kallis vehe, mutta joillain on niitä kalliitakin vehkeitä, niin kyllä kannattaa olla peruutuskamera. Linkit löytyy videon tiedoista sitten tähän kameraan. Hei, lähdetään asentaa. Katsotaan millainen niin käytännössä, miten tää homma menee. No niin, katsotaan miten helppo tää on asentaa. Siellä on nyt se kulmalevy liimattuna. Noin. Nyt se on suorassa. Oh. Noin. Pistetään virrat päälle. Noin, sininen valo sytty. Ja sitten mennään laittamaan näyttö. Mulla ei ole tohon vielä sitä kaksipuoleista teippiä tohon näytölle, mutta se pysyy tos nyt esittelyn ajan. Täältä otetaan piuha liitetään jatkopiuha tohon noin. Onkos tässä jotain on-off kytkintä? Ai niin, tietysti virta.
Virta kun laittaa, niin laitetaanpas tuosta tupakan sytyttimeen virta noin. Ja mitäs se sanoo? No niin, no siellähän on jo kuva näkyvissä. Noin. Sehän on siinä. Mä kävin vähän siirtämässä jakkaraa. Toi on nyt metrin päässä autosta noi aatikkaat. Just näkyy jalat. Mä en tiedä näkyykö nyt tossa kamerassa, mutta jalat näkyy just. Eli vähän pitäisi kameraa vielä taittaa alaspäin, että jos haluaa nähdä niinku ihan sen puskurin. Niin kun mä tykkään, että peruutuskamerassa niin mä näen niin kun auton reunan. Tai että auton reuna on sitten ihan tossa kuvaruudun reunassa, jos en mä ihan näe sitä autoa siitä. Mutta se on erittäin hyvä kuvanlaatu. Pienen taitoksen pitää tosiaan jo tehdä. Vähän pitää taittaa sit peltiä lisää itselläni, että toi Hymerin kattohan vähän kaartuu sieltä ylhäältä ja mä laitoin sen siihen, mistä se kaari alkaa, niin se vähän kääntyi. Mä en huomannut, kun mä siinä tikapuilla sitä laitoin, että se meni vähän niin se kuoletti vähän sitä kulmaa. Jos se olisi ollut pikkusen alempaan, pari senttiä alempaan se metallilevy, niin se kulma olisi ollut vielä isompi, niin se olisi auttanut pikkusen. Mutta sitä saa varmaankin taivutettua kyllä sen verran sit peltiin, että se taipuu vähän lisää alas. Menee se nyt noinkin, mutta mä haluan, että mä näen enemmän sitä auton persettä siinä. Tai ei se auto tarvi näkyä siinä, mutta siinä on nyt mä näen metrin päähän takapuskurista. Mä haluan, että mä näkisin joku 50 sentin päähän vähintään, että sit se olisi niinku parempi. Pikkusen kun kääntäisi, niin sit olisi hyvä. Mut katsotaan toi valikko vielä nopeasti, mitä täällä on niinku valikossa. Täällä on takana tosiaan M ja sitten on eli menu ja nuolet ylös ja alas. Ei muita nappuloita. Painetaan ensin M. Menuvalikko. Siinä on pair eli päärynä eli paritus. Brightness eli kirkkaus. MU control joku unit control joku. Ai niin, se oli se, että peilikuva tai ylösalainen kuva. Kyllä mä varmaan haluan sen niinku näin. Joo. No, katsotaan miten se ajossa, kummin päin se sit on. Kummin päin haluaa sen olla. Että haluaako sen niin, että tämä on kuin mirror, eli peili. Eli näin niinku taustapeili. Vai haluatko se niin, että kun sä katot taakse, niin sä näet sen samalla tavalla näin. Nyt tää on samalla tavalla, kun mä katsoisin taakseni. Mä en halua... No en mä tiedä kumpaa mä nyt haluan. Katsotaan sitten kumpi. Niilo näkyy siellä. Sitten record, overwrite. Pitäisiköhän formatoida? Formatoi. Kato, posti tuli. Mä en jaksa mennä nyt postimiehen kanssa höpiseen. Ei siellä ole mulle mitään tulossa. Joo, settings. Laitetaan päivämäärä. Mä näen tosta Temutunin mankasta 13.59. Kontrastia. Toi on varmaan ihan hyvä. Support.
Joo, me ei nyt supporttia tarvita. Ainakaan vielä. Display sleep. Tässä on nyt tää, että kuinka kauan sä haluat, että se kamera on päällä. Eli kamera sammuu aina, kun näyttö sammuu. Eli onko se nyt sitten 120 sekuntia? Mä laitan sen 120 sekuntia. Guideline. Eli noi ohjausviivat, mitkä näkyy, ne kelta, vihreä, punaiset, nämä. Näkyy ne siinä. Ne on ne guidelineit siellä. Avustusviivat. Täällä oli erilaisia. Tää mä nyt... Ai niin, Channel 2. Nyt mä näppäilin jotain. Tästä hävisi kuva. Channel 2 se vilkuttaa. Eli nyt jos olisi 2 kameraa, niin nyt se näyttäisi sen siinä. Ja nyt siinä on niinku Channel 1 ja Channel 2. Jos olisi Channel 2 kamera, mutta kun ei oo. Ja nyt on sitten taas Channel 1. Menu kun pitää pohjassa, niin se alkaa vilkuttaa. Tästä voi vaihella. Et kuinka niinku... Näin. Laitan varmaan tommosen. Ja playbackia sitten. Playback on sitten näin, se tekee noin kansiot. On vähän tällainen huonohko tää, se tekee niinku kansiot tonne, folder. Sitten näitä voi täällä selailla näitä kansioita. Katella noita, mutta me nyt ei katella mitään. Mutta sieltä tallennus. Varmaan kannattaa toi muistikortti laittaa vaikka muistikortin lukijan kautta vaikka kännykkää tai tietokoneelle ja sieltä sitten katella niitä. Mutta siinä se nyt on. Tällaiselta se nyt näyttää täällä. Se on minusta kiva, kun se on tollaan matala pitkää puhelinta vastaava. Et tosi niinku hyvän kokoinen toi näyttö. Et se on kyllä hyvä. Ja kuva on todella hyvä. Ei mitään moitittavaa kuvassa. Ja siis toihan tossa on. Siis toi helppokäyttöisyys on tän niin kuin se juttu. Et magneetilla kiinni. Nyt mä käyn magneetilla irrottaa sen, laitan lataukseen, jos se tarvii latausta. Ja sitten kesäaikaa aurinkoisiin keleen, niin aurinkopaneeli lataa sitä. Todella hyvä, todella hyvä. Just tällaisia näiden laitteiden pitäisi ollakin. Et niin kuin helppokäyttöisyys kunniaa.